3, 2, 1. Aja! 120. Oikee 5, pitkä. Yli. Heti. Vasen 4, pitkä. Kirraa. Nopea 80. Oikee 3 plus. Käännä. Kirraa aukee. 50. Oikee 5, 70. Vasen 4, yli. 60. Huomio, huomio. Hidastaa. Vasen 3, heti. Piilosta. Oikee tiukka. Oikee 3, kirraa. Puoli pitkä. Sisältä. 30. Keskeltä yli, varo, hidastaa, vasen 90, ja oikee 3, ja vasen 2, kirraa, yli, ja oikee 2, lyhyt, vasen 6, yli, oikee 6, 180, vasen 3, kirraa, puoli pitkä, ja oikee 4, vasen 5, ja oikee 4, nopea, yli. Vasen 4, pitkä, nuole. Huomio. Oikee 2, kapenee, plus, heti. Vasen 5, 30. Keskeltä, yli. Ja oikee 5, pitkä, kirraa, 150. Huomio, huomio. Oikee 4, yli, pitkä, miinus. Ja vasen 90, kirraa, yli, pitkä. Oikee 4, yli, kapenee. Ja oikee 6. Oikee 5, yli, suoraks 40, huomio, mene. Vasen 3, kapenee. Oikee 6, yli. Vasen 6, 160. Vasen 6. Ja oikee 6, 80. Varo ulkona, huomio, oikee 2, yli, kapenee, 70. Oikee 3, kapenee, tärkee, heti. Vasen 2, plus, 100, hae. Jarru 50. Oikee 90, kapenee. Ja vasen 3, yli, pitkä. Ja vasen 2, kirraa, easy. Ja oikee 4, vasen 5, yli, jarru. Ja oikee 2, kapenee, heti. Vasen 5, jatkuu yli, miinus. Vasen 3, kirraa, 70, varo, hidastaa. Oikee 3, yli, älä, kirraa, 1, 80. Vasen 2, kapenee, plus, plus. Ja lyhyt, oikee 2, ja vasen 5, 30. Keskeltä, yli, 140. Huomio, oikee 4, yli, ja vasen 90, kirraa, pitkä, ja oikee 3, pitkä, kirraa, kirraa, 100. Huomio, hidas, vasen 2, yli, kapenee, ja oikee 2, kirraa, 90, risteys, ja vasen 4, plus, pitkä, 60. Huomio, vasen 2, kirraa, yli, 70. Oikee 3, pitkä, nopea, älä, maaliin.